40 rata numero 1, 15.5.4, optinumero 144 kilometriä tunnissa. Seuraavaksi vuorossa salaisella padmobilella Hisse, eli Koskenkorva Kilja. Ja radalla 2 Naulasmäki Antti siellä grillaa. Mukavasti lämmittelee takareikoita. No perkeles! Tästähän me tykätään, tän takiahan me täällä istutaan ja tän takia me ollaan tänne tultu. Hienoa Antti. Miehellä peukalo ylöspäin pelastettu museoinnilta ja siltähän myös kyseinen auto näyttääkin. Eli radalla 1, 6, kakkosarjan kolme, 2025. M-Sportti, Diego Studio. 1.643. Voi helvetti mitkä äänet tuossa E30. Ja voitto on rata numero 2, 12.